Virallisuus. Sihisi. Hississä. Tätä alivaltiosihteerin kirjaa saa lukea kerralla enintään 8 henkilöä tai 640 kiloa. Alle 12-vuotiaat eivät saa lukea tätä alivaltiosihteerin kirjaa ilman lukutaitoisen aikuisen läsnäoloa. Tällä kirjalla ei saa leikkiä. Huomio, kiilautumisvaara. Ethän sulje tämän kirjan sivuja kovaäänisesti kolistellen kello 22 jälkeen. Muistathan, että tämä kirja ei ole WC. Jos jäät jumiin alivaltiosihteerikirjan sivujen väliin tai kirjan sisältö ei avaudu, paina hälytysnappulaa. Tämä kirja on valmiina 24 tuntia vuorokaudessa. Tämä kirja on kirjoitettu viimeksi 12. maaliskuuta 2008. Tämä kirja kirjoitetaan seuraavan kerran vuonna 2009. Virallisuus. Sihisi. Hississä.